No niin, terveys vaan, ja olisi aika taas jatkaa Batmanin pelailua. Tänne jäätiin. Ja hetkinen, minä taas... Joo, nauhoittaa, ja tosiaan tässä aloitin äsken nauhoittaa tätä minuutin vähän reilu kerkesin nauhoittaa, niin tää peli kaatu. Esimerkiksi missä jotakin ongelmia aina ollut. Mutta toivottavasti että se ei kaadu nyt, ja onneksi kaatu tuolla tavalla, että... En ollut ehtinyt pelata kauaa, että saa yhteen putkeen laitettua laivat tänään. I don't know. Aren't they the same thing? Only one of them is organized. Ooh, you're cute. So, you alone? Not anymore, I'm not. Hei, mitäs täällä? Where's Nikki? In lockup. Tähän se kaatui äsken. Christ, Kimmy. What did they pinch him for now? Some hit down at the docks. Nikki? No. I didn't think he was a hatchet man. You and me both. Well, does he got an alibi? Honey, I'm always his alibi. Pettää vähän paremmalta. Joo, ei tosiaan tullut mitään ilmoituksia, se vaan sammu. Falcone's symbol. A red rose after tonight. Nothing here. Sitten siellä olisit kattoo sitä. Oon tullut toimistoon. That's the most heavily guarded door in the building. Gotta be Falcone's hideout. Well, it won't be as easy as ringing the doorbell. Four armed guards. Stealth not an option. Ei kukaan ei huomaa tonne lentävän droneen tässä vielä ikkunan takana. Couple of options for taking this guy down. Hei. Haa, täällä voi näin. Mä haluan kyllä ikkuna. Kyllä tämmöstä. Mitä se sanoo? Tää pitäis mä kokeile. Toi on oikein näyttänyt oikein sujuvalta. Siellä olisi lampuakin. Olisiko tää parempi? Joo, mä otan tän. Tää on paljon kivempi. Tommonen. Tässä. Ihan huvin vuoksi mä haluan tietää mitä tapahtuu, jos mä tuossa sohvapöydällä sitä mukiloin. Jaa, se oli vaan tommonen. This one might be tricky. Any ideas? I've got it covered, Al. Mitäs tämä? Tuo mä otan. Oli hoidettu. Siellä on vielä. Kaatusko se portaissa vai hyppääkö portaista se niska? Vähän tuostahan kuuluu hirveä mekkala. Jos se lentää vielä läpi. Jos tämmönen. Tota päin tota pylvästä. Oli muuten irvistys tolla Batmanille. Otan ton. Sitten vielä tämä. Batmanin tyylistä ei kyllä voi katolta heittää alas, mutta...
sitten voi varmaan rapistaa roikkua. Bruce. Okei. Have you formulated your plan of attack? No se on ihan tarpeeksi hyvä. Very good, sir. Your turn to crash his party. Nyt varmaan tulee jotakin sormet näppäimistölle. Jep. Ei se mennyt niinku suunnittelin, mutta ihan hyvä yritys. Ei tää nyt mennykkö? Niin on se tosiaan se sanoo, ettei stealth-juttu ole mahdollista. Ilman kun se tekee tämmösen kunnon dramaattisen sisääntulon. Taisi painaa väärin. Taas painaa väärin. Menee kuu ja ei nyt sekas. Ei mennä. Ei tuo onneksi rankaise kovin paljon, jos ei vaikka ei onnistuskaan. Goddamn circus freak! Hyvin meni. Show yourself! You got no goddamn right to be here! Miten tulee mun bileisiin? Ui. Niin selästä. How about this one? You can't sneak up on me. EMP armed. Tähän äärille. Pistää tuonne vielä kuolleen tuohon takkaan. Stay down, Falcone. We can end this now. You got a lot to learn, kid. Explosives armed. Fire when ready. Ei ollut kovin tuo turretti tarkka, kun puoliksi oli pää näkyvillä tuota sohvan takkaa. Tai mikä nyt olikaan. Suuttuukohan ne nyt tästä? You've lost, Falcone. Mä vähän kidutan sitä. The chemicals. Where are they? What? I found your calling card at the docks. The White Rose. You think I wanted to lead you here? Yeah, something reeks about this whole thing. And it ain't a dead bat. Still want to play games? We're all being played here, including you. Plus chemicals just so riled up about. Olla tarkkana, come on, alright? Julkisuuteen. But someone is trying to cut me out of the deal because I did not make that mess at the dock. Then who did? No, we're done. Gotham's watching now.
show! I'll be walking free by tomorrow morning! Ei, kyllä mä tuon kauttomasti. Batmanin tapaista oppi sitä porukkaa hengiltä. Spill it, Falcone! While you still can. It's the Waynes. They're behind all this. What do you mean? You wanna save this city? Well, the Waynes are the biggest gangsters in Gotham. Oi, oi, oi. Thanks for the assist. Now we only have to take one of you down. Open fire! Hullu akka tuo Montoya. Fire and smoke could reportedly be seen from street level. Tonight, the Skyline Club, a high-rise mafia hangout in downtown Gotham, was the arena for a clash between the notorious Batman and alleged mob boss Carmine Falcone, who was found dangling over a 50-story drop. Bet Falcone loved that view. Though I'd say the crime boss getting his is well overdue, Falcone has slipped through the law's grasp for years. But after this dramatic arrest and evidence released by the GCPD's Lieutenant Gordon, Falcone's going away for a long, long time. And speaking of newly uncovered criminal dealings, this brings me to the story everyone is talking about. The Wayne family. For generations, the big W on the Wayne Enterprises Tower was a reassuring sight. You knew that there was something pure at the heart of Gotham. That this city, for all its faults, was built by good people. But with Thomas and Martha's shining reputation called into question, we no longer have such assurances. And even worse, it seems the apple hasn't fallen far from the tree. Gotham's greatest son, Bruce Wayne, seen here shaking hands with Carmine Falcone, may be just as crooked as his parents. In his defense, Wayne fired back saying, "The Wayne family has always been a cornerstone of Gotham. We have never had and never will have connections to organized crime." In a world where the Waynes, our golden family, are corrupt, who are we left with? Who can Gothamites look up to? The supposed hero Batman? Only time will tell. Meanwhile, we'll keep digging for the truth. But the prominent feeling throughout Gotham is that the Wayne's time in the sun is ending. The suit. The car. This entire cave. Master Bruce? Everything I built. I created all of this because I didn't want any more innocent people to die. If Falcone's telling the truth about my parents, then what the hell did we do this for? Bruce, I... What have you been hiding from me? Alfred! Oh. Ai, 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 ai. Se oli siinä eka episodi. Okei, nyt mitä valintoja tässä on tehtynä. Okei, vähemmistössä olin, kun valihin tuo, että mä en ottanut sitä sinne harveita matkaa. Entä sitten? Joo, tuo oli ihan enemmistön mukana. Tässä on vähän tiukempi. Jännä. Kumminkin... No, aika tasoissa ompi tuo. Tai olisi olettanut, että ihmiset on armollisempia, että ne vähän roolipeläisi Batmania. No tämäkin oli aika selvä, kuten sanoin siinä, että Gordoni on suosittu jo. Tässäkin kumminkin... Saisiko, että mitähän tuo vai... No. Joskus ehkä sitä tulee pelattua.
ja tiputettua se alas tai mitä sillä nyt ikinä olisi tapahtunutkaan. Jep, elikkä. Siinäpä ne, joo, ne kaikki on vaan tossa. Aika enemmistä mukaisia ratkaisuja tehtiin ja oli kyllä mieleen. When your parents died, okay, they left me as caretaker of their estate, their son, and their secrets. I would never betray them. Your parents were good people, Bruce. No matter what that thug Falcone told you. Then swear to me, there's no truth to it. The evidence you brought me on Falcone held up. Maybe I misjudged you. Now Batman's beating up mobsters too. Wonder who he's after next. Hell of a view! Bruce, the Wayne name is toxic. I have to do what's best for my campaign. What's best for Gotham? I have to distance myself. I will find the truth. Along with anyone who stands in my way. Jees, siinä oli eka episodi. Siinä vähän maistia se seuraavasta. Ei onneksi spoilannut mitään ihmeempiä. Tosiaan. Ei ole tietoa milloin tää suunu, mutta kyllä tässä varmaan menee hetki, että tää tulee tää toinen. Innolla kyllä oota. Batman on hyvä tyyppi ja hyvä peli ja kaikki puoli. Kyllä eipä siinä mitään. Me jatkellaan sitten. Jatketaan sitten Batmanin parissa, kunhan tuo ilmestyy varmaan aika lailla heti. Kun se on julki. Jees, mutta ei mitään. Kiitos kun katsotte ja kommentoikaa. Ootteko itse pelannut tai tehnyt valintoja, minkälaisia, tai olisiko pitänyt valita vaikka joku jotenkin toisin teidän mielestä. Mutta me nähdään sitten taas seuraavan videon merkeissä. Se on moro!